Huomenta. Joo. Nyt on ensiharvennushommat toistaiseksi taas tehty tässä näin. Olikin tämmönen oikein herkullinen avohakkuuta, uudistushakkuu. Tasaisella kun pömpälää tää maasto täällä näin. Ja paikkotilaa näyttää olevan ihan hyvä kokoista puutakin. Välillä tällaista herkkua sitten. Pikkasen meinaa pölytä tuo kuusi nähtävästi. Tää onkin ollut tällainen kuiva viikko, niin on taas kuusi päässyt tuota kuivumaan. Tälleen työvaloissa niin hyvin huomaa, että pöly lentää aina. Niin sanotusti kuusikon pölytyshommissa täällä näin. Otas vielä tää tähän samaa kasaan ja sit lähdetään tekemään tuonne eteenpäin. Uusi kasa. Siitä tulee pari sahatukkia ja tuli pari kuituakin. Tossa joku katkenut latva, niin tehdäänpä se ensimmäisenä tuosta. Ei sitä kyllä taida tulla mitään, kun se on mennyt useampaan osaan. No, nostetaan tuonne risukasaan se, niin menkö sitten energiaksi. Siitä tulee hyvää 5-12 sorvia. Sitten vielä pari sahatukkia. Tästä ei tukko yksi kuitu enää. Kyllähän tällaista kelepaa tehdä. Siinä on vähän laho. Tehtävä ihan 2/7 saadaan pois se. 2/7 lahopätkä. Viikkoraportti ei nyt sitten tällä viikolla ole tullut vielä toistaiseksi mitään. Vielähän tässä kerkee tietysti. Siitä kerrottava sitten seuraavalla viikolla. Ykkönen sahatukki siitä ja ja tuo yksi kuusi tuli oikealle vähän kaupaksi, mutta käydään kohta koukkaamassa se. Tehdään nyt täältä puolta ensinnä. Sitten on vähän jotain vikaa, ei ollut tuon enempää.
Tää onkin sen verran iso savotto, että minä en tätä saan nyt tällä viikolla valmiiksi tässä näin, että voi mennä melkein loppukuukausi tätä jyrytessä tässä, kun mulla on se ensi viikko syyslomaa, niin sittenhän ei olekaan enää kuin 4 päivää sillä viimeisellä viikolla tätä kuukautta jäljellä, että kumminkin tässä tämmönen lähemmä 10 hehtaaria tää on. Puuta lähtee ihan kunnon pinoon. Tuolla on mutka, niin otetaan vielä yksi taaksikka ja siitä poikki. Tääkin yleitetään vielä. Tässä nyt olisi vähän pakkotelle sen näköistä, että voisi vaikka ehkä hakata 2,5 sitä. Vielä on vähän laho. Nyt se lähti. Sitten vielä 2 sahatukkia. Sitä se oli poikki, niin tehdään ainoastaan 1,3 metrinen ja tuolta joudutaan vähän koukkaamaan tuolta noin. Vielä on mentävä vähän. Sieltähän se lähti sekin. Tässä on sen verran hyvää mehtää nyt hakata, että jos nyt niinku oikein hyvä huipputunti tulee joltain kohdalta, että on isoa puuta ja muuta, niin 1 tunnissa tekee saman verran kiitoja kuin mitä on tehnyt keskimäärin, kun hakkasin 2 viikkoa sitä alta 50 litrasta ensiharvennusta, niin 1 tunnin aikana pystyy tekemään samat kiitomäärät. Sehän lenti poikittaa tuo sorvi tuolla. Ai, kiva aloittaa aina kasapohja. Kasapohja yhdellä ristiin tehdyllä puulla, niin nämä menee kaikki muutkin siihen miten sattuu sitten yleensä. Kohdalla on vähän pienempää puuta taas tässä hetken aikaa ja tuolla jossa oli taas vähän järeempää. Tästä tähän mäntykuitu, kun ei tässä riitä paksuus tuohon 6 kuituun. Vähän mennä sitten räätykäitä siihen. Komeata syyskeliä ollut tällä viikolla tosiaan, kun ei ole vettäkään satanut. Ja sitten on vielä kaiken lisäksi täys puu kiinni. Tällä viikolla on ollut vähän nuo yöunet taas mitä on, kun itselläkin vähän tuppaa tätä puuhulluutta olemaan niin sanotusti. Se on sellaista aina välillä. Otas tuolta tuo mänty.
tässä nyt katkenut just siltä kohdalta, että no ei siitä kyllä 2 eskaa kuitua saa, niin se on sitten energiatavaraa tuo. Siitä 4-3, kun oli vähän semmonen levoton tuo. Pikkasen mennään tuolle ahasta tuohon noin olle tukeille, mutta taas tuo 1 tunnin vähän kuitukasan päälle. Hyvinhän ne kävi siis sitten lopulta. Nyt voi ollakin, että on sitten uudistushakkuita vähän aikaa tässä näin. Kertaan tässäkin on niin iso palsta, että täällä menee pitempään ja koivun mahtumaa tänne johonkin väliin, saa se tuohon noin. Tehdään se tuohon noin. Otettua vähän juuren niskaa pienemmäksi. Tuosta kiinni. Täällä jonkinnäköinen kivikin tässä nähtävästi on, kun on latvoja katkennut tuohon. Ainakin 1 vai 2kin. Tehdään tuonne väliin tää. Ei puuteta juurakkoa tuohon risukasaan, ettei se mene hakkuriin. Sattuu vähän kiviä olemaan, niin hakkuriperät ottaa äkkiä itseensä. Sitten kevettyä pikkusen juuren niskaa pois. Se vähän kääntyy, niin sieltä pistetään tukki poikki. Siitä 5-vitonen tukki vielä ja 2 kuitua. Se olikin ihan umpilaho. Ei tosta voi tehdä mitään. Tuo nyt katkaistava tuo tumppi tuolta pois, että saadaan koora kiinni siihen kunnolla. Lahoa näyttäisi olevan, niin ei muuta kuin lahoa siinä.
pyörähti sahatukki vähän sorvin viereen, mutta voisi tehdä vähän lisää noita sahatukkeja. Ei jaksa ruveta nostaa nyt sitä pois siitä. Katkaistaan nyt siihen pari sahatukkia lisää, niin siitähän se ajomies saa nosteltua niitä sitten. Siinä on vähän isompi kuusi nytten. Saadaan jo pari sorvia ainakin tehtyä 5-kakkosia. Mutta katki, että taas yhtä pitkää. 2 pitäisi saada tehtyä. Se oli ihan millilleen 16 meni. Aika tarkalle meni tällä kertaa. Toivottavasti ei alamitta. Kuuli noin oksaninkin. Sekin mahdollisuus aina on, jos terät on mennyt niiden oksien päällä siinä, niin saattaa tuo rungon pää olla vähän ouempi sitten herkästi. Vielä tuli pitkä kuitu sieltä ja sitä mänty tästä tehdä johonkin. Nyt mänty nyt aianpa tehdä tälle puolelle. Tuli siitä vielä toinen tukkinähtys. Siinä on kantatelialla pomppii niin piruusti. Kakkonen sorvi siitäkin ja pari sahatukkia. Joku näytti olevan ärsyntynyt tähän minun tukkien ja muiden sanomiseen nähtävästi. Ei tässä nyt jaksa keksiä koko ajan mitään tarinataakin, niin tulee sitten jotain hölötettyä. Vaikka noita puitten pituuksia ja laatuja sitten.
taas pari 5-2 sorvia, eli 5-metrinen sahatukkikin vielä. Taas tuo ensimmäisenä pois eestä. Ei pitkä sahatukki enää loppuu just niin sopivasti. Meillä tuli käytyä tosiaan hierojalla, niin nyt on semmonen rento fiilis taas tehdä puita. Oli oikeasti hartiat ja niskat kyllä niin saakeli jäykkänä, että ja tuo niinku pitkää hakkaa ensiharvennusta tuollaista pientä niin tosissaan, niin se kyllä vaatii niin paljon tarkkuutta ja sitä kahtelua, niin äkkiä käy silleen, että on sit paikat jumissa. Mulla on mutkaa. Sieltä poikki. Laitetaan saadaan vielä tuokin nykästyä tänne näin. Se on tehtävä varovasti, kun se meinaa lentää läpi. Onnistu sekki. Tuohon jätin yhden jättöpuuryhmän tuolla. Ja tuo edellinen juotti on hakannut tuossa noin, niin näkyy tuolla kourasuunnassa vähän sitä, niin siinä oli haapoja paljon ja sitten oli just sen kokoisia puusia, mitkä nyt täytti hyvin monisen 15 senttiä rinnan korkeudelta, niin siihen jäi vähän niinku luonnollinen tommonen jättöpuuryhmä. Ei tarvii näistä hyvistä puista, mistä tulee rahaakin, niin jättää sitten. Toisaalta tuo saattaa jopa kestää pystyssäkin, kun se on tollanen. Sieltä löytyy yksi poikki. Tuonne sahatukki tuli siinä. Siinä tuli yksi sorvikin, mutta jos mä teen sorven, niin sitten ei kyllä päästä lähelle 16kaan. Tossa on kyllä mutkaa. Se nyt olisi onnistunut sillä sorvilla ja
lyhyellä sahatukillakin, mutta en nähnyt tota mutkaa nyt tuossa latvassa. No, kyllä nyt ei oo mitään väliä, kun tässä savotassa niin kaikki tukit on samaa hintaisia ja ei oo korvilla ja sahatukilla ei oo hintaeroa niin sanotusti, niin kunhan nyt jotain tukkia tekee. Siitä vois just saada kuiva. Sopivalta kohdalta katkennut se. Siinä on 2 haarapuusi. Tämä. Siinä lahova ei oo. Neljäisin sahatukki siitä ja uituu loput. Hyvä ottaa tuosta lumppia, kun siinä oli haaran tummaa sen verran vielä. Eivät tykkää, kun menee tonne juomakuusitehtaalle sitten, jos sinne menee sitä mustaa ainetta. No. Vähän nyt karkaa otettavaa vähän juuri niskaan kennissä. Ihme kyllä tuli vielä 2 tukkia taas. Joo, tää on tällaista melko helppoa hakattavaa kyllä tämä metsä tässä nyt. Ei oo kiviä eikä oo mäkiä niin riesmät. Putki on sen kokoisia, että sen kun yksi tasaisee vaan antaa kouran jauhaa niitä läpi tuossa noin. Pahtoa vielä, mutta taitaa se nyt olla pahin pois sitten. Se oli levottoman näköisiä joka tukki tuossa puussa, mutta ei ne nyt onneksi kovin pahasti. Voisi ottaa tuon koivun tänne samaa kasaan. Ei ihan nosturi kääntyä, pitää vähän pakittaa.
Joo, siinä se näkyy nyt tuo jättöpuuryhmä tuolla kouran takana. Mä tänne jätettävä monta muutakin vielähän tossa, mutta ole kuin 1/4 ehkä tän Savotan jättöpuista. Mutta ei oo kyllä työmaakaan kuin vasta alussa, niin vähän se on yksis jätetty jo jossain vaiheessa. Pitäisi kyllä otettava pikkaset tasakin. Jäilkeen jättää noita tollasia tyvilaajentumia. Ja ne oikein tehtaalla tykkää, kun ne on sitten riesnasia. Siinä oli ihan oikea päätös tehdä. Yksi pitkä ainoastaan ei olisi kyllä tullut millään kahta sahatukkia enää tosta, kun se kapeni niin nopeasti tuo puu. No, sehän tulee silmään. Metsäomistajakin sanoi, että tää ei ole niinku 10 vuoteen oikein kasvanut mihinkään suuntaan tää mehtä. Varmaan ihan tyytyväinen on ratkaisu, ettei 10 vuotta sitten jo uudistanut tätä. Kun ei tähän tää lahova onneksi ole tullut tähän puuhun. Tää se eilen kyseli, että onko lahova miten paljon. Eipä täällä nyt hirveästi oo ollut. Silleen ajateltuna, että 10 vuotta sitten jos tukihinta on ollut varmaan alta 60 reilusti, niin nyt jos se on keväällä tehnyt kaupan, niin tässä voi olla lähellä 90 tukihinta, niin on tehnyt aika hyvän kaupan niin sanotusti. Tietysti tulevaisuutta aina voi ennustaa, mitä se on ensi keväänä. Jotenkin luulisin, että ei siinä nyt ainakaan paljon tän hetken hintojen enempää enää voi olla, tai jotain ihmeellistä pitäisi tapahtua. Sitä jauhanut tuolla lehissä ja netissä, että tää on puuhinta sen verran korkealla, että ei oikein kannattavalla tasolla tää enää ole ostofirmoilla, mutta nyt tässä minä tiedän, mikä on todellisuus sitten. Otetaan tääkin vielä tätä takavinkkelistä, kun tää kaitais ylettää vielä tuon seuraavakin, mutta no, onko se tullut mukana tuon ylettää? Ja lapa alas. Saakeliin. Tarttuu oksat kiinni siihen. Ei vähän minkä. Siinä on vähän mutkaa, niin otetaan lyhyempi, vaikka tuommoinen 4-6, että on maksimi mitä uskontoa tuosta tehdä.
oli mutka, niin siitä poikki. Ja taas tuo katkenutkin vielä tänne. Pyörähti sorvikasan vielä. Kyllä ne nyt erottaa, kääntyi sen verran. Kääntyi sen verran tuonne noin. Sitten tulisikin vähän järeempiä kuusia taas tässä. Tää varmaan aika vanhaa mettää, että tää periaatteessa tuo karttaakin niin melkein suopohjaa merkattu. Kasvanut hitaasti. Tuli oikein pari sorvia. Mikäs tää tättärä täällä? Kaikki ne julkoineen tietysti ei oo. Ei siitä tule vasta eikä paskaa tuosta puusta semmoinen. Meni taas 16 senttiä niitä heillä. On nyt mutkaa tuolla. Tää on nyt ihan katsottava. Oi herranje. Tänkyrää kun mikään saa. Ei näyttänyt noin pahalta kun katsoi sivusta. Yksi olla jäänyt. Ei se kestänyt riippousta. Olkoon siellä sitten. Siinä vähän enemmän tätä juuri. Tuota hyvin laajentumaa. Joo, semmoista tekemistä nyt tällä kertaa. Mä nyt aion lopettaa tähän näin. Ei muuta kuin morjesta vaan.